Moikka kaikille! Tänään me testataan tää uutuus Coca-Cola Lime. Ja tää on avaamaton. No, muistan mä kävin kokeettan äsken. Ja mä avaan nämä. No nyt se avautu. Oota. Tää vaan. Oota. Noin. Avattu. Ja sitten maistetaan. Nämä. Ihan ok tuote. On hyvä tuote. On loistava tuote. Ostakaa tätä. Maistetaan vielä kerran. On hyvä tuote. On hyvä tuote. Kiitos kun katsoit, moro.